Tervetuloa Tallinnaan. Pyydämme teitä vielä istumaan paikallanne turvavyö kiinnitettynä, kunnes turvavyön merkkivalo on sammutettu. Olette ihan varovaisia avatessanne matkatavarahyllyjen lukuja, ettei tavaroita pääse putoamaan. Mobiililaitteiden käyttö normaalitilassa on sallittua. Muistutamme, että tupakointi on kielletty myös koneen ulkopuolella. Koko ministeri Finnair ja kannattaa teille viisuneen täällä lennolla. Kiitos ja tervetuloa lennoillemme pian uudelleen. Minä täällä on kerran velkommat jo Tallinn. Mietikin siis kvartuera patsemme sekeistettet fasten, siis sitten sekeistettet haslek. Ladies and gentlemen, welcome to Tallinn. Please remain seated and keep your safety belt fastened until the safety belt sign has been switched off. Please keep your open door wide locked carefully to prevent items from falling out. The use of handheld devices is now allowed in a normal mode. Smoking is also prohibited outside the aircraft. Our crew Finnair and Oneworld hope that you have enjoyed this flight. Thank you, goodbye, and we look forward to seeing you soon on board Finnair again.
mutta pöllöltä makkaraa. No,